Mites teille menee? Kyllä mä oon hyvin. Mutta nytten on jotain, mitä te ehkä haluatte sillä kämpän esittely. Elikkä ensimmäiseksi tässä on meidän tämmönen huone, ei ikkunasta ei myöskään näy, että vieläkään mistä meidän. Eikä tosta. Hyvä. Vai näkyykö? Ei näy. Kyllä nyt vähän näkyy. Okei, mutta aivan sama. Sitten tää on meidän sotkuhuone. Tää on huoneeseen. Tossa on meidän kuile. Hauska. Se on hauska haua. Se on hauska. Hauska haua. Tää on meidän yläkerta. Sinne mennään kohta varmaan. Täällä on jotain tämmöstä. Lainaa. Joku. Täältä olisikin jotain tulisia kästikkeitä. Ja nyt me kuvataan enää milläkään tietokoneella. Niin kuin muistatteko, me kuvattiin tietokoneella. Siinä ei ollut mitään järkeä eikä ideaa. Miksi me kuvataan tietokoneella? Ja silloin kun me tullaan tekemään varmaan jotain maisteluvideoita, niin me kuvataan ne tässä ja näin. Me tullaan kuvaamaan ne maisteluvideot. Koska totta kai me tehdään maisteluvideoita. Ja kuvaajan face revealkin tulee sitten, kun se kuvaaja, joka on päässyt tänne näin. Niin jossain kohtaa tulee kuvaajan face reveal, jos te haluatte kuvaajan face revealin. Sitten täältä löytyy kaikenlainen juttu ja uuni. No. Tonne ei mennä. Ei tonne me ei mennä. Jos... Okei. Sitten kun me saadaan edes 5 tilaa, niin mä voin näyttää mitä tuolla on. No niin, mistä se haua? Pikku haua. Haua sano moi. Moi. Okei, niin. Okei, hyvä. Ei tonnekaan mennä. Koska muuten te tiedätte, missä me asutaan. Ja sitä te ette saa tietää. Täällä. No, tiedätte mikä täällä on. Täällä on paljon asioita, mitä te ette saisi nähdä. Mitä te ette saa nähdä vielä. Ja sikana. Tännekään ei pääse, täällä on lukko. Okei, mutta... Haluatteko, että mä teen vaikka jonkun Peteen kanssa joskus video? Okei, mä en rupea häirimään mitään 100 000 tilaajan tyyppiä, kun mä oon tämmönen, tai me Rasmuksen ja sen mysteerityypin kanssa, joka ei tiedäkään tästä kanavasta vielä mitään. Niin me ollaan vasta tämmösiä pikkutubettajia. Meillä on tämmönen pieni harrastus, ettei tässä mitään. Tässä on mun koulutyö. Tässä on slaimia. Oh no, toi pitää editoida. Ettei tapahdu enää mitään vahinkoa. Se näitte jo mitä siinä, missä me asutaan. Oh no. Ja sitten tässä on hedelmiä. Fruitteja. Okei, vaikka tässä ei ole mitään jälkeä, mutta nyt mennään. Ei mitään ihmeellistä. Ja ruutouri. Tää on mun huone, kattokaa mitä tuolle tapahtuu. Muistatte
Muistatteko, kun se oli tossa pöydällä? Mä tiedän. Sitten on tää pyssy. Pleikka mun tietokone. Ja tällähän me kuvattiin me ensimmäisiä videoita. Pallo. Primeja, lisää primeja. Let's Squid Game 2. Muistatteko, kun me kaivarin sinne taloon nää 4 sateenvarjoja. Sitten tuolla alla on jotain ihmeliinaa. Sitten tää on kakkatyyny. Tossa on Petteri ja tossa on Soija. Tai on Soija. Hän on Soija. Okei. Mutta onko se parempi laatu, jos me kuvataan kännykällä? Onko tietsikalla parempi laatu vai onko se yhtä hyvä vai yhtä huono? Mä voidaan kuvaa jossain kohtaa greens. Niin me ei osatakaan mitään muutakaan käyttää kuin green screenia, niin silläkin voisi tehdä video. Tää green screenillä joku hieno kuva. Hieno ja hieno. Erittäin hieno. Mut se kyllä varmasti on hieno. Wow. Mä pysyt tasapainossa. No niin, hyvä. Testataan toimiiks tää. Tää oikeesti toimii. Seija tati. Seija tati kävi vaan kylässä, ettei. En mä se ollut vaan Seija tati. Mistä se on? Se on ihme. Ja tässä on tiedoksi ruumis. Tai tän nimi on ruumis. Tää ei oo ruumis, vaan tän nimi on ruumis. Ja nyt mä kerron teille sydän salaisuuden, joka on minun. Okei, mä kerron mun nimeä. Mut jos tää video saa edes 1 tykkäyksen, mä kerron mun nimen seuraavassa videossa. Okei, 1 tykkäys. Mä vaadin vain 1. 1 vaan, okei. Ainoastaan meidän ekalla videolla on 1 tykkäys ja kaikilla muilla on 0. Koska me ei olla saatu tykkäyksiä hyvin. On saatu hitsi vähän tykkäyksiä, eikä tää riittää täältä kertaa. Hyvä, no nyt se sammui ja takas tohon. No eikä se ole mitään muuta kuin että tuolla, mikä tossa on huone, siinä on vessa. Tossakin on huone sen vessan vieressä ja siinä on mun juttu. Okei, mutta katsokaa tätä, mitä täällä tapahtuu. Onko tää se sydän? Jos tää on se sydän, niin sillä on erittäin hieno sydän. Erittäin hieno sydän. Okei, tää on vähän outo video. Mutta tältä tämä meidän koti näytti. Jos ette yhtään tiedä, miltä meidän koti näyttää. Kun teki joku meidän naapuri katsoi tätä videoja paljastamismaasu. No te näitte jo vähän sen, mutta se ei paljastunut teille varmaan toivottavasti yhtään. Mut moi moi.